Jarkko Parikka, Ilveksen puolustaja, tervetuloa. Kiitos. Mitkä ovat tämän päivän fiilikset? Ihan hyvä, että aamureenit vedetty tuohon alle ja valmistaudutaan huomiseen. Minkälainen treenaaja sä oot niin aamuisin? Onko ihan sillä kun kello herättää, niin tikkana ylös ja hallille? No, olen nyt koettanut aikaisemmin herätä, että et ei ole unihiekkaa silmissä, kun tänne tulee. Et kyllä ihan hyvin jo sopii noja aamut. Miten sitten illat on? Meneekö kuinka myöhään vai onko se ihan niin kuin? No, riippuu vähän. Pelien jälkeen on vähän vaikeampi saada unta, mutta muuten suht ajoissa ne 11 pinta. Miten muuten pelien jälkeen toi ajattelet, että siinä on aina varmaan aikamoinen tunnelataus tai sitten myös pussimatkoja alla, niin miten sitä saa niin kuin itsensä johonkin unitilaan? No, se on välillä vähän haastavaa, että siinä koittaa vaan vetää koneet alas ja saa sitä unta. Kyllä nyt suht nopeasti, mutta välillä riippuu just, jos tullaan jostain pitemmät reissulta. Sitten on vähän vaikeuksia, ehkä saa heti unen päästä kiinni. Pystyykö koskaan nukkuun bussissa? No, siis ennen peliä kyllä, mutta pelien jälkeen en yleensä ikinä nuku. Joo, sitten katsotaankin tässä hieman tuota sun taustaa tuosta, niin Imatralta siellä Ketterässä pelannut muun muassa. Missäs muualla on mennyt siellä? Saipassa oli pari vuotta, tai Saipa Ketterä, silloin yhdistelmän porukka. Okei, joo. Ja sitten sulla oli muutama vuosi tuossa myös, että oot ollut Rapakon takana jo nuorena pelaamassa. Mikä joukkoja nämä oli ja minkälaista siellä oli? No, ekaksi meni tuonne USHL Jenkkien juniorisarjaan ja oli vähän aluksi suunnitelma, että olisin mennyt sitä kautta yliopistoon, mutta sitten ei saatu niitä koulujuttuja sillä niin kuin online-koulu tai joku tommonen, niin ei mennyt ihan maaliin. Ja sitten ajattelin sen jälkeen lähteä niin kuin Kanadan junnusarjaan seuraavan kautena ja OHL ja siellä pelasi kanssa vuoden. Sitten tuli Ilveksi. Minkälaisia vuosia ne siellä on, kun ajattelee niin kuin kiekkoa siellä, niin eroako se, mikä on suurimmat erot, mitä se eroaa tänne? No, on se, kyllä se kaukalo tekee sitten vähän erilaista. Pakille ehkä jopa vähän helpompi pelata sitä. Lasi paljon heitettiin kiekkoa ja on se vähän silleen niin kuin, kyllä se pikkasen on näin erilaista pienemmissä kaukalossa. Tietyllä tavalla päästä päähän enemmän. Miten sitten, jos sä vertaat jotakin niin kuin valmennuskulttuuria, minkälainen se oli? No, oli siellä aika, miten sen sanoisi, ehkä jopa rajukin, että kyllä sen niin kuin coachit antoi niin kuin ihan kovaa palautetta ja ei siihen niin kuin silleen. Ehkä vähän erilaista, mutta kyllä, niin kuin, kyllä sitä palautetta saa joka paikassa. Oli ne tietyllä tavalla vaikeasta sanoa. No, mitkä oli niin kuin suurimpia asioita, mitä sä hyödyit siellä? Et minkälaista oppia sä toit sieltä sitten mukana, kun tulit takaisin tänne Suomeen ja Ilvekseen? No, kyllä varmasti puolustuspeliä kehittyi sielläkin jo. Ja lähtökohtaisesti varmaan se, että siellä pääsi paljon pelaamaan. Ja siellä oli paljon pelejä kaudessa, oliko OHL:ssäkin oli melkein 70 peliä kaudessa ja ehkä se just se, siellä pelattiin paljon. Ilveksessä vuodesta 2015, se on aika pitkä pätkä. On joo, ja äkkiä on mennyt. Mikä saa sut jäämään vuodesta toiseen Ilvekseen? No, kyllä täällä on asiat hyvin ja viihtyy hyvin, niin miksei. Ja varmasti on tässäkin vuosien aikana nähnyt kaikenlaista. On, että kyllä niin kuin Ilves on kehittynyt tosi paljon ja siitä kun tuli tänne, niin asiat oli vähän eri lailla kuin nyt. Ja kaupunki on muuttunut paljon ja muutenkin. Niin on kyllä silleen viihtynyt täällä Tampereella hyvin, niin mikäs täällä ollessa? Miten jos sä mietit omaa roolias puolustajana, niin miten se on tässä vuosien aikana muuttunut? No, ehkä enemmän, no en tiedä, onko se muuttunut hirveästi, mutta yleensä just ollut semmoinen vähän puolustavampi puolustaja. En ole hyökkäyspäähän ollut mikään maalipyssy oikeastaan ikinä.
ei se nyt ehkä ole muuttunut, mutta koettanut kehittää sitä omaa tekemistä. Minkälainen olisi sun unelmien pakkipari? No, varmaan joku kiekollinen hyvä pakki. Kyllä Odekin hoitaa hommansa hyvin. Tämän kauden vastustajista, onko siellä ketään semmoista sun lempivastustajaa? Lappeenranta. Se on aina kuitenkin kiva kohdata. On, sinne on kiva mennä, kun on tuttuja katsoa. Mutta ei ole muuten oikeastaan mitään väliä. Aika pahoin paikka on monet. Ihan kiva olla pelata joka paikassa. Ei itteensä vaikuta niin paljon. Sitten hieman yleensäkin pelipäivistä, niin onko sulla jotakin tiettyjä rutiineja pelipäivälle? No, päiväunet mä oon kotona ja ei oikeastaan muuten. Aamu meillä on aamureen tänne peliä ja sit kotiin ja vähän lepäämään. Siinä se menee äkkiä sen 4 tuntia ja sitten hallille. Ei siinä oikein mitään ihmeellä. Tuossa kun taas alkaa kausi aina ja pelit täyttää kalenterin, niin mitenkä pystyy pitämään niin kuin jääkiekkopersonan erossa semmoisesta normaali jarkkoparikka-persoonasta? Pystyykö sä niin kuin erottamaan niitä kahta, että pystyisit välillä ihan niin kuin tavallaan ottaa rennosti ilman sitä jääkiekkoa? No kyllä silleen, että sitten kun täältä lähtee, että välillä meinaa mennä viikonpäivissä sekaisin, kun on pelejä paljon. Mutta kyllä sitten kun menee kotiin, niin jättää sen työn sinne ja sitten koittaa olla omissa maailmoissaan ja koira kanssa ja muutenkin vaan ajatukset saadaan muualle. Näin. Kyllä sen saa. Ja kyllähän tuossa jääkiekkoilijalla varmaan aina aika paljon niin kuin hämärtyy tämmöinen viikonloppuajatus, että arki ja sitten viikonloppu, koska kuitenkin teillä niin kuin viikonloput pääosin on sitä peliä perjantai-lauantai. Joo, ja muutenkin niin kuin pelejä on tosi paljon, ei siinä kerkeä hirveästi edes miettiä tai suunnitella mitään sen suurempaa. Että menee vaan päivä kerrallaan ja tulee hallille ja reenaa ja pelaa. Siinä se äkkiä menee. Mutta se taitaa olla tavallaan myös se aika hieno juttu tässä lajissa, että saa tehdä tätä työksensä. Että se on vaan, että sitä mennään ja sen tietää, että sitten tämä on tässä ja sitten taas on loma-aika ja sitten jatketaan. Kyllä, just näin. Mitä sä sitten mietit tämän kauden Ilvestä? Minkälainen porukka teillä on? No mun mielestä hyvä porukka kasastossa. Mukavia uusia jätkiä tullut tuohon. Ja kyllä meidän potentiaalinen joukkue on. On kyllä hyviä jätkiä. Mitä ajattelet, että tämän kauden Ilveksen niitä parhaita puolia on? Varmaan se, niin kuin kopissa vai kentällä vai missä? Ei, vaikka molemmissa. No, saat olla oma itsesi ja kaikki tulee kaikkien kanssa juttuun hyvin. Ja meillä on semmoinen hyvä ryhmä dynamiikka tossa. Kyllä on, niin kuin, kaikki on helppo olla tossa. Vaatimustaso on korkealla. Entäs kentällä sitten? Mikä siellä toimii hyvin? No, kaikki. Siellä vaatimustaso on korkealla, niin se puskee kaikki eteenpäin. Mikä sitten, kun treenit on nyt te ohitte tältä päivältä ja lähdet tästä eteenpäin, niin ajattelin, että kyselen pikkusen vielä noista jääkiekkoilijan syömisistä. Kuinka paljon ne rytmittää päivää? No just tälleen, kun treenit kun loppuu, niin yleensä lähdetään tuosta jätkien kanssa johonkin lounaalle, että vähän koitetaan vaihella paikkaa, että mihin mennään. Tänään mennään esimerkiksi liemeen syömään ja sitten siitä kotiin. Tykkääkö sä itse laittaa ruokaa? Hyvin harvoin tulee laitettua. Onko teissä ketään sellaista, joka tykkäisi laittaa ruokaa, joka kutsuisi välillä syömään? No en ainakaan kutsua saa. Niin voi olla tuo, mutta joo, no niin. Mä jätän sut nyt rauhaan. Kiitos Jarkko Parikka ja ei mitään muuta kuin hyvää ruokahalua. Kiitos.